tiedäkö yhtään, minkä takia olet täällä? Nyt täytyy sanoa, että ei mitään käsitystä. Mites toi oma toiminta on ollut tuolla noin kentällä? No, normaalia poliisityöskentelyä, eikä minun mielestä nyt tässä on se, mitä Karhun kanssa ollaan viimeksi keskusteltu, niin käynyt mitään sen ihmeempää. Joo. Kerropa sitten vähän tästä, mitä tapahtui vankilalla Kekkoselle. No joo, siitä itse asiassa Karhun ja Harjun kanssa keskusteltiin viimeksi. Ja jos ei ole kuulunut tähän sun kirjalliseen varoitukseen sitten millään tapaa vielä, niin sen takia me nyt keskustellaan tästä näin. Sä oot viimeisimmän kirjallisen varoituksen saanut 19.8., johon on kuulunut kenttäjohtajan ohjeiden vastaiden menettely ja vaaran aiheuttaminen 8-9. päivä ilta- ja yötyövuorossa ja aktiivisen ajokielon noudattamatta jättäminen samaisena yönä. Tästä oot saanut kirjallisen varoituksen. Kyllä. Tähän ei liittynyt millään tapaa Kekkosen tapaus. Joten tätä me selvitellään nyt myös tässä. Joo, kyllä. Elikkä meillä oli keissi, jossa vietiin familian porukkaa vankilaan. En muista, mistä heidät otettiin kiinni, mutta siinä minä hoidin Kekkosta ja oli häntä laittamassa tuomiolle ja hän siinä varmaan 7-8 kertaa lähti sitten kävelemään pois paikalta ja häntä useaan otteeseen käskytin, hän oli siinä normaalisti käsiraudoissa ja hän ei sitten tosiaan viimeisellä kerralla hän lähti taas sitä kävelemään, joka jälkeen sitten käytin lievitä mahdollista voimakeinoa, pamppua, jolla hänet siitä sitten taltutin siten, että hän pysyi paikoillaan. Mihin sä löit tällä pampulla häntä näin ja miten hän pysyi sitten paikoillaan tämän jälkeen? Selästä päin tulin, eli kun hän käveli minusta poispäin ja minä sitten niin kuin tähän ylävartaloon, eli niin kuin olisiko se nyt ollut olkapään kohdalle, ja kaksi kertaa tosiaan pampulla häntä siinä sitten vaikutin, että hän siitä asettuu ja hän sen jälkeen sitten siihen maahan lyhistyi hetkeksi tai muistaakseni tajuttomaksi ja sen jälkeen hän sitten siitä sitten virkeni että selästäpäin olette tullut, mätkässä olkapään seudulle loppujaan. Mitä rikosilmoituksia on kirjattu, lääkärin lausunto saatu, niin te olette pään alueelle sitten loppujaan mätkässy. Ja muutoinkin, minkä helvetin takia sä selkään lyöt ketään pampulla tai selästäpäin? Siinä on perkele selkäranka. Et sä ketään selkään päin mätki. Niin missään nimessä. Sulle on opetettu varmaan se, että mihin alueelle saat sillä pampulla käyttää sitä voimaa. Onko? Kyllä on opetettu. Niin mitkä ne on? Kädet, jalat, ei mikään muu. Isot lihakset. Suurten lihasten keskimassaan. Menee lain mukaan. Sana tarkasti lain mukaan. Kyllä. Ja henkilö on ollut raudatettuna tämän koko ajan. Kyllä. Niin tässä tilanteessa lievin mahdollinen voimakeino ei ole se perkeleen pamppu. Niin, aika isoissa syytöksissä pyörii tällä hetkellä tämä homma sun osalta. Seuraava asia, mitä on tapahtunut jossain takaajassa banditsien kanssa. Tarkennatko hieman? Joku missä olit joutunut käyttämään ampuma-asetta? Onkohan tämä se
missä tota, Moilanen ja Heikkinen mahdollisesti ollut mukana. Että mulla ei nyt mitään muuta äkkiseltään tuu mieleen. Sitä ei ole mainittu, mutta kuitenkin, että joku tällainen tapaus on ollut. Joo, eli tota, tapaus, jossa tota, ajettiin, taikka toinen partio ajoi tuota, en tiedä minkälaista ajoneuvoa ajoi takaa tuossa padon takana sillä olevalla hiekkatiellä. Ja meillä oli partio, minä, Moilanen ja Heikkinen. Tultiin tuota, itäiseltä vastaan tuohon tuota, vesilaitoksen kohdalle. Ja tuota, en nyt muista, että oliko siellä moottoripyörä meillä kärjessä siellä takaajossa, mutta tuota, kuului vaan radioon, että ampuu, ja ymmärsin, että meillä yksi konstaapeli siinä sitten siinä tilanteessa tuota, joutui maihin, ja tuota, ei mitään, me oltiin valmiudessa. Meillä oli piikkimatot, minä henkilökohtaisesti itse laitoin 2 piikkimattoa, meillä oli auto poikittain siellä, siinä lähtee se mäki nouseen siellä kaiteen vieressä. Niin tuota, meillä oli tosiaan mosse oli poikittain siinä ja sitten 2 piikkimattoa siten, että jos sieltä joku olisi tullut jollain läpi, niin olisi sitten jäänyt siihen mattoihin. Ja tuota, meillä oli tukiase valmius. Kaikilla meillä 3 Mosperi oli jokaisella, ja tuota, odoteltiin sieltä, että tulee tuota, tämä kyseinen takaajettu ajoneuvo, josta ei ollut vieläkään tietoa, että minkälainen ajoneuvo. Ja tuota, no sieltä alkoi tulee sitten porukkaa, sieltä tuli ensimmäisenä tuli moottoripyörä, taikka semmoinen harrikka, mitä ajoi bänditin kaveriliivit päällä. Ja tuota, tietenkin siinä kohtaa otettiin ylävalmius, ja tuota, sitten vieressä en muista kumpi tuota, Moilanen vai Heikkinen avasi tuleen. Siitä 2 laukausta kuulin ennen kuin itse tuota, vaikutin tuota, sieltä tuli ensin tosiaan moottoripyörä ja sen perässä sitten maastoajoneuvo. Mutta joka tapauksessa ajoneuvo sieltä tuli sen moottoripyörän perässä. Ja tuota, Moilanen ja Heikkinen vaikutti siihen moottoripyörään. Ja minä sitten vaikutin siihen kyseiseen ajoneuvoon siten, että ammuin renkaita kohti. Elikkä kuitenkin, että siinä joka ikinen seriffi, joka siinä oli, niin vaikutti tukiaseilla. Joo. Hetki pieni, mä kaivelen täällä vähän näitä kaikkia muitakin juttuja tässä samalla. Ja millä te vaikutitte? Siis tähän ajoneuvoon? Tähän moottoripyörään. Ja minä en ole vaikuttanut moottoripyörään. Minä vaikutin siihen ajoneuvoon, mikä tuli se... En muista, että oliko se normaali henkilöauto vai sitten maasto. Selvä. Mutta tosiaan Mosperillä. Onko sulla tietoa? Näköhaittoja plus pään vammoja. Selvitelläis vielä vähän lisää tätä. Se meidän pitää tilata vielä tuolta noin ensihoidolta, mutta näkövammoja on aiheutunut tästä iskusta. Mutta kuitenkin, seuraava asia. Toimitte komissaarina. Kyllä. Millä helvetin oikeudella te väätte keltäkään yksinpartiointilupaa tai muuta vastaavaa lupaa täällä näin ilman kenenkään meidän päätöksiä? Anteeksi, mitä tarkoitatte tuolla? Liittyen Römperiin.
vaikka teillä kuinka on sitä niin, että haukutaan toisia radiotaajuuksilla sun muita. Millä oikeudella sinä eväät sitten keneltäkään konstaabilta yksin partioinnin, kun minkäännäköisiä valituksia meille ei ole tullut kenenkään ajotaidosta tai muusta? Se oli lähinnä kehotus. Kehotus, että Röberi liittyisi Valkovuoren partioon, mutta saatoisin ehkä tuoda hieman ehkä väärällä tavalla hänen tietoonsa, että hän varmaan ymmärsi sen sitten sillä tavalla, että olen häneltä niin sanotusti evännyt yksin partiotilaan. Tietenkin se, että Röberin ajaminenhan nyt ei ole viime aikoina ollut mitenkään sillä lailla. Itsekin hänen kyydissä useaan otteeseen ollut. Ja no minkä hänen takia meidän suuntaan ei mitään tällaisia tietoa on tullut sitten, että jos joku on huono kuljettaja? Olen minä sitten kyllä teille kertonut. En muista, että onko Karhulle vai Harjulle vai kenellekään minä sanoin sitten. Olisikohan Karhu teille, kun minä sitä joskus silloin mainitsin? Joo, mainitsitte asiasta ja sen jälkeen olen Römperiä nähnyt vuorossa, että muuten olisin, niin kuin silloin taisin sanoakin, että ehdottomasti hyppään hänen kyytiinsä ja katson, että minkälaista se ajaminen on. Että joo, siis voin eli sanoa, että millään tapaa sitten evätty sitä lupia kuitenkaan? No, ja te olette sitten mennyt epäämään ne sitten häneltä. Siis sehän ei varsinaisesti niin kuin mikään suora käsky ollut, mutta semmoinen kehotus, että hän olisi hypännyt Valkovuoren partioon ja hän ei kuitenkaan sitten hypännyt siihen, että hän ajoi ihan yksikseen ja eipä siinä ollut sen kummempaa. Mutta joo, suurin huolenaihe tosiaan tässä on noin jo pieniä lisiä tuohon kaikkeen. Te kerrotte oman tarinan tuosta tapausbandiiteista. Joo. Pieni huolenaihe on tämä yliarvojen toimiminen. Mutta itse Kekkosen tapaus, niin olisi voinut sattua aika vitusti pahemmin. Ja te ette ole ajatellut pätkääkään tässä tilanteessa, kun raudatettu henkilöitä selän alueelle ja mitä tahansa olisi voinut sattua. Ja todella isot vammat olisi ollut kyllä tässä näin sitten. Kyllä. Ihan täältä takaoikeudet kysymys. Mahtaako teillä olla tukia se tällä hetkellä kannassa? Ei ole tällä hetkellä. Loistavaa. Jotain ohjeita osataan sinulta lukea. Kyllä. No tästä tällainen aasinsilta sitten, oletko kantanut käskyn jälkeen tulkiasetta enää mukana? Siis ainoastaan silloin, jos on ollut jos on tullut ohjeistus kenttäjoholta tai jos on itse kenttäjohtajana määrännyt tukiasen varustuksen, niin silloin, mutta se muuten en ole kantanut tukiasetta mukana. Selvä, hyvä homma. Mutta ymmärrätte varmaan tämän tilanteen, minkä takia tässä nyt meitä on kolmin kappaleen sitten kuulemassa sua tuohon Kekkosen tapaukseen. Kyllä, sitten ymmärrän. Korvausvaatimukset on aika vitun isot tällä hetkellä laitoksen suuntaan. Kyllä. Jos tuosta oikeasti vielä pahempaa sattuu hänelle, niin vittu. Me ollaan tässä näin pohdittu näitä päätöksiä asioiden suhteen, mitä sun kanssa tullaan tekemään. Tuleeko tästä sakkoa, tuleeko tästä kirjallista menettelyä, tuleeko tästä lomautusta, tuleeko tästä mitä vaan. Mutta lopputulema asian suhteen on se, että kirjallista varoitusta et tule saamaan. Sua ei tulla lomauttamaan. Tästä hetkestä eteenpäin, 23.8. pyöristetään tuonne kello 20 saakka. Aslak Valkeapää tulee toimimaan nuoremman konstaapelin arvolla poliisin varusteissa. Tulee pukeutumaan mustaan siis, koska seriffi on tosiaan erikoistuminen. Joten nuoremman konstaapelin tittelillä seriffissä ei tulla toimimaan. Myöskään
mikä se on, Mosse vai mikä nyt onkaan tää sun henkilökohtainen sheriffiauto. Tätä et tuu käyttämään ennen kuin tuut ylentymään takaisin vanhempaan konstaapeliin ja teillä on oikeus palata sheriffin riveihin. Lentolupia eikä moottoripyörälupia tulla epäämään sulta kuitenkaan. Mutta tuutte jatkamaan tästä hetkestä eteenpäin nuoremman konstaapelin arvolla ja mustiin pukeutuneena, kunnes te näytätte sen, että te olette kykeneväinen taas toimimaan vanhemman konstaapelin arvolla. Jos me oltais kirjainen varoitus sulle kirjattu tästä näin, se olisi ollut toinen jo, ja tiedät varoa mitä kolmannesta tapahtuu. Tiedän. Joten tämän vuoksi otettiin tää tälleen näin. Me aloitat saada opikses tästä näin, ja sä lähdet sieltä niin kasvamaan taas, koska noita valituksia on susta tullut useasti. Otetaan pikkasen taas takapakki ja lähdetään sieltä alusta lähtien sitten katsomaan, miten tämä homma lähtee toimimaan. Onko asia ymmärretty? Joo, kyllä. Tuon tähden mä voisin kuitenkin ottaa. Sen palautat mulle. Saat täältä näin sitten. Siinä on poliisin rintalaatta. Sen saat pistää sitten siihen niin tamineisiin, kun menet pukemaan mustat päälle. Selvä. En nyt saman tien näe tarvetta sille. Niin minä menen vaihtaa sen. Otat sitten opikses kans tästä näin. Joo. Me ei täällä turhaan näitä haluta tällaisia hoitaa. Joo.